Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys ja 4 Finmacool lankeaa laukalle. 1 One Breakthrough Line pitäisi radalta johtopaikana. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 2 Exu Branson johtavana rinnalla. Sitten johtavan kantaan on päässyt puikkaamaan 3 Papa Corleone. Toisessa ulkona 7 Laura Vixi. Ensimmäiseen kaarteeseen laukkaa 10 Nelson Hilli. Hylätään 4 Finmacool. Kari Rosimo syynä pitkä laukka numero 4 hylätty. Kolmantena sisärataa pitkin 9 Ripasso Classico, 3 ulkona 5 Red Guy User. Ja se saman tien kolmannelle reissuun ja kärjen rinnalle ja havittelemaan paikkaa johtohevosen rinnalta. Avauspuolikas 11.5 kovaa on menty ja 5 Red Guy User. Saman tien kärki paikalle kun 1400 metriä matkaa maaliin. 1 One Breakthrough Line johtavana takana, 3 Papa Corleone kolmas sisällä. 2 Exuberancea taivaltamaan toista rataa ensimmäisenä, sen takana suosikki 7 Laura Vixi. 9 Ripasso Classico 4 sisällä, ollaan kartumassa etusuoralle. 11 BVT Love Story tulee kolmantena toista rataa pitkin, 4.8 Quick Leader etusuoraa tullaan. Ja numero 5 Red Guy User vetää kierroksen 13.0. Kovaa on menty, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Sisärataan viidentenä 12 Dreamline Clatin ja sen takana 6 Kismai Turku. Mennään nämä tallikaarrettaan, runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 5 Red Guy User jatkaa kärkipaikalla. 1 One Breakthrough Line on johtavan takana, 2 Exuberance taiveltaa toista rataa ensimmäisenä takanaan, 7 Laura Vixi, 11 BVT Love Story, 3 sulkona ja 4 sulkona, 8 Quick Leader. Viimeistä kertaa takasuoraan ja kärjessä jatkaa 5 Red Guy User. Hyvää vauhtia on pidetty ja kolmas puolikas aikaan 16.0 ja 2 Exuberance lyö prässin päälle, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy. Kolmannelle on kääntänyt 7 Laura Vixi, näin 1 One Breakthrough Line on päässyt nostamaan toiseen pariin ulos ja 7 Laura Vixi haparoi kolmannella, menettää otetta kärki hevosista ja 2 Exuberance väsymättä kärkeen. 5 Red Guy User on nyt johtavan takana ja 1 One Breakthrough Line tulee toista rataa ensimmäisenä. Red Guy User havittelee kiriin, mutta kiritilojahan ei ole, sillä 1 One Breakthrough Line on se rinnalla ja 7 Laura Vixikin on saanut jälleen rytmistä kiinni, kun loppu suoraan tullaan 100 metriä matkaa maaliin. 1 One Breakthrough Line siirtyy kärkeen, kun on 50 metriä matkaa maaliin. 7 Laura Vixi tulee vielä ulkoa. Hyvin myös 3 Papa Corleone. Se kolmanneksi ykköseksi 1 One Breakthrough Line. Viimeiset 500 metriä 16.0. Ja 9. lähdön voittaja on numero 1 One Breakthrough Line ja voittotulos 14.4. Juuso Holttisen duo nähtiin tänään täällä Vermossa, 2 viimeistä lähtöä Holttisen valmennettaville. Tommi Kylliäinen, tosi hienosti ajettu lähtö. Piditte keulapaikan, mutta sitten keulapaikka annettiin kuitenkin lopulta pois. Perustele nyt taktiikkaa. No juu, se sanoi, että et ei ole ihan pakko ajaa keulasta. Ja sitten näytti silleen, että saadaan tasoittaa sitä vauhtia sen alun jälkeen, mutta
sit ulkopuolelle tuli tota kuski niin päättäväisen näköisenä, että sitten olisi menty aika kovaa, jos en olisi luovuttanut. Niin kuin nytkin mentiin jo 13 kierros, niin mitä se olisi sitten ollutkaan? No, se voi olla vähän kovempaa. Olisiko ollut liian kovaa? Olisi ollut, että kylmä tuuli ja noin, niin kyllä tässä kelissä alkuvauhti kostautuu. No mitenkäs viimeisen puolikkaan tapahtumat? Siinä sattui yhtä jos toista. No en mä tiedä, päästiin tätä toiselle ja sitten Tuomaksen hevonen oli ehkä aavistuksen sisälle päin vino ja sitten se kampesi vähän ulospäin siitä ja sitten päästiin etenemään hyvin sitä toista pitkin. Näin, Tommi Kylliäinen, onneksi olkoon 265 voittoa tänään ja samoin Juuso Holttiselle, otetaan Juusolta vielä nopeasti One Break Brewlineista kommentit. No oli hyvä ja juoksu meni ihan just sillä sopivasti, että oli toinen tartti vasta tauolta, niin oikein hienosti ajettu Tommilta. Ja sitten Onkel Investin Stormy Sky myöskin voittoa, mitä siitä sanot? No se oli musta tosi hienoa, että joutui avaamaan kuitenkin tosi kovaa tossa ja tsemppasi hienosti maaliin asti, että hieno suoritus. Onnea kahdesta voitosta. Kiitos. Ja seuraavana paikalla onniteltavana numerolla 1 kilpailut 6-vuotias Runa One Break Brewlainen, joka ottaa tässä kauden toisen täysosuman ajalla 14.4. Hevosen on kasvattanut Brewline International AB, Onken Invest Oy omistaa, Juuso Holttinen valmentaa ja Tommi Kylliäinen ohjasti. Oikein lämpimät onnittelut. Ja One Break Brewlinen hoitaja on Kati Korhonen. Ja näin Juuso Holttisen talliin jo toinen täysosuma. Seremonian paikalla voittaja onnittelemassa porvalaisen ravintola Akselin henkilökuntaa ja asiakkaita. Tulojärjestys lähdössä 9 on 1 One Break Brewline, 7 Laura Viksi, 3 Papa Corleone, et Shoe Tree, Onyx Feldimall, Lop Niu. Ja tässä vielä kunnia kierroksella One Break Brewline, Tommi Kylliäinen, Juuso Holttinen. Ja viikon kuluttua keskiviikkona Vermossa jatketaan ja valmentajille tiedoksi. Ilmoittautuminen päättyy huomenna aamulla 9:00. Tässä vaiheessa jo oikein paljon kiitoksia kaikille seurasta. Luetaan nyt tulokset lähdöstä 8, jonka voitti 2 Stormy Sky Santtu Raitala kilometreillä 13.8, toinen 10 Brett Boko 13.9, kolmas 3 Mafioso Face 13.9, 4.11 Kostatantti Soldi 14.1, 5.8 Magnaat 15.0, 6.4 Asante 15.0, 7.6 Orlando 15.0, 8.7 Harmis Frido 15.1, 9.5 I Won't Dance 15.0.